tutkimusvideon pariin. Tänään tutustumme olomuotojen muutoksiin. Musta vas. Kiitos. Seuraavaksi tutustumme härmistymiseen. Härmistymisessä kaasu muuttuu kiinteäksi. Esimerkki tästä on kuura. Siinä se. Sitten sublimoitumiseen. Sublimoitumisessa kiinteästä muuttuu kaasua. Siinä se. Nyt kollegani esittävät performanssin molekyylien liikkeistä jähmettymisessä, eli nesteestä kiinteäksi. Olkaa hyvä kollegat. Ensin he ovat liikkeellä, koska he ovat nestemäistä. Alkaa tulla kylmä, joten molekyylit pysähtyvät ja se on kiinteä. Se on jähmettyminen.